Ja nyt on Markku haastattelussa. Hei, mitä sun kuuluu? Miten sun vuosi on alkanut ylipäätänsä? No vuosi on alkanut oikeastaan nyt töillä. Ja sitä ennen tuli oltu lomalla. Et ihan tosi rauhallisesti. Se on hyvin herkutellut ja nauttunut elämästä pitkään ja vähän kerennyt lomailla ja ulkomailla. Niin se on oikeastaan ollut sellainen hyvä koulu. Nyt kun vuosi on vaihtunut, niin oliko sulla viime vuodessa jotain sellaista kohokohtaa, mikä oli ylitse muiden, vai oliko semmoista elämistä? No oikeastaan aika pitkälle mun viime vuosi tuossa meni niinku ton liikunnan parissa, ja mulla oli niinku tähtäimenä, että tuossa vuoden loppupuolella pääsis sellaiseen parhaimpaan kuntoon, mitä on niinku ikinä aikaisemmin ollut, niin se oli oikeastaan sit se, että sit aika lailla alkoi olla siellä, niin se oli ehkä se, saattaa kuulostaa tosi pinnalliselta, mutta se oli iso juttu, mitä mä siihen aikaan tein, että kyllä. Et se oli oikeastaan sit se. Kova duunia se vaatii. Joo, ja sit totta kai sit, kun se niinku oli niin sanottu saavutettu, niin sitä niin kuin vähän sai juhlistaa ja ottaa rennommin. Niin mitä odotuksia sun on tähän vuoteen? Tavoitteita? Tavoitteita. No totta kai pääsee tekemään mukavia työhommia. Nauttii tästä duunista, voi hyvin. Ja sitten se, että pystyy ottaa myös aikaa itselle. Niin. Että sen huomaa monta kertaa ihmisillä, että sitä haali itselle tosi paljon kaikkea, mutta sitä muista ehkä pitää itsestään niin kuin, omasta niin kuin hyvinvoinnistaan huolta. Niin se on myös pitää keskittyä siihen, että osaa ottaa rennosti ja nauttia. Me ei olla ennen itse asiassa tavattu tai juteltu, ja mä oon viimeiset 2 vuoden aikaan tehnyt aika paljon haastatteluja teidän näyttelijöistä, sun muutaman kysynyt kysymyksiä. Mä oon tämän seuraavan kaikille, jota mun haastateltavinen, sanonut, että nyt sä saat kysyä multa yhden ihan täysin kysymyksen. Keksi päästä, olisi tylsä tai haastava, niin mitä tulee mieleen, niin nyt heitetään se niin kuin pallo sille. Tiedän, että sä oot tosi kova salkkari niin sanotusti Spania, sä oot tosi aktiivisesti ollut tässä mukana. Mikä sut on saanut pidettyä tämän koko ajan? Mikä tässä on, että tää sua kiinnostaa, että sä jaksat paneutua just tähän ilman, että se mielenkiinto sun loppuu? Mikä tässä sarjassa on se? Niin kuin? Kai se on jotenkin kasvanut, koska silloin kun mäkin olen niin kuin ollut pieni ja alkanut niin kuin muistaa jotain, niin kyllä siellä olohuoneessa on sitä niin kuin perheen kesken katsottu aina. On ollut tietysti vuosia, milloin mä en ole niin kuin katsonut. Mutta sitten kun mä aloitin oikeastaan sen podcastin, niin mä miettisin, että ketä mä halusin vieraaksi. Että urheilijoita, näyttelijöitä, okei. Sitten mä rupesin miettimään, että ketä suomalaisia näyttelijöitä. Niin no, salkkarit on aika iso juttu niin kuin Suomesta ja aikaisin todella iso juttu. Niin sitten oma aloitteellisuus ja nämä tuotti tulosta. Niin sain teiltä paljon näyttelijöitä vieraaksi, ja mun piti tietynlainen fun mood itse asiassa piti kääntää pois, koska silloin niin kun mä pidin sitä työnä, mitä mä teen, että mä haastattelen, ja sitten yhtäkkiä mä löysinkin itseni yhdessä salkkarijaksosta näyttelemästä, ja sitten mä olin viime kesän Rantabaarissa. Niin tää on semmonen niin kun tie, mikä on ollut aika käsittämätön, mut mä en nyt tiedä yhtään vastaisinko sun kysymykseen, mutta toi oli hyvä. Monien sattumien summa ja tuuriin vaadittu, mutta se oma aloitteellisuus on tärkeet, ja en mä tiedä, mä oon tykännyt tästä, tää on todella hienoa. Hei, kiitos sulle todella paljon haastattelussa, ja kaikkea hyvää sulle. Kiitos. Mä en muista oikeesti.